No niin, moro. Viimeinen vapaa päivä. Vähän aikaa. Vielä piti tulla yrittää. Samalla katsoa vähän onko sorsia liikkeellä, mutta ihan huikea keli. Noin 6 astetta lämmintä ja aika lailla peilityyni. Että jos nyt eilen alkoi se syönti ehkä vähän taittumaan onneksi, niin on vähän odotusarvoa enemmän kuin eilisen reissulle. Mutta niin saas nähdä, eilen tuli vettä aivan järkyttävästi. Veneessä oli varmaan 200 litraa vettä, että se aina vähän heikentää tässä pienessä paikassa sitä hommaa, kun tuo vesimäärä vaihtelee. Niin veden pintakin on noussut useita senttejä, niin katsotaan kuin käy, mutta on kyllä hieno ilma. Mutta otetaan siitä, mihin eilen jäätiin. Sille.